Olen tänään käymässä täällä Lemmenlaakson luonnonsuojelualueella Järvenpäässä ja tänään olisi tosiaan vähän tarkoitus vilkaista, että mitä kaikkea täältä löytyy ja millaisessa kunnossa nämä reitit täällä nykyään on. Lemmenlaaksohan sijaitsee täällä niin kuin vanhan Lahdentien ja Sipoontien risteyksen kupeessa ja tuolta pääsee ihan näppärästi tulemaan pyörällä sekä kävellenkin. Ja toisaalta sitten taas, jos autolla tulee, niin sekin onnistuu ihan hyvin. Tuolla on parkkipaikka tuolla tien päässä, mutta Lemmenlaaksoonhan voi periaatteessa saapua parinkin paikkaan, eli jos jatkaa tuota tietä eteenpäin, niin sieltä löytyy parkkiksia, mutta sitten toisaalta heti saapuessa niin täällä eteläpäässä on myös tämmöinen sora kautta hiekkatie, minkä varrella on sitten muutamalle autolle paikat ja tuolla on myös hyvin tilaa muun muassa pyörille tuolla tien päässä. Yksi syy saapua tänne Lemmenlaaksoon täältä Eteläkärjen kautta on se, että täällä pääsee tutustumaan tämmöisiin aktiivisiin luonnonhoitajiin eli lampaisiin. Ne pitää tosiaan täällä joenvarsiniittyä avoimena, mikä on sitten taas tosi tärkeää tuon niin kuin paikallisen luonnon kannalta. Ja tää on tietysti kiva, jos tulee vaikka lasten kanssa liikenteeseen, niin pääsee sitten ihmettelemään lampaita tässä heti alkuosiolla. Tää Lemmenlaakson aluehan on varmaan Järvenpäässä näitä tunnetuimpia luontokohteita ja tää kuuluu itse asiassa semmoiseen Lemmenlaakson lehto-nimiseen Natura-alueeseen, eli siinäkin mielessä tosi merkittävä luontokohde tai nimenomaan niin kuin luontoarvoiltaan merkittävä kohde. Eteläiseltä parkkipaikalta pohjoiselle parkkipaikalle matka on noin 2 kilometriä. Kaiken kaikkiaan Lemmenlaakson alueella on tuommoinen vajaa 6 kilometriä luontopolkureitistöä. Tähän on kuitenkin laskettu mukaan myös erilaiset poikkipolut, eli kokonaisuudessaan toi reittimäärä on pikkasen niin kuin lyhkäisempi. Jos haluaa lähteä liikkeelle sieltä pohjoiselta parkkipaikalta, niin sieltä käsin tehty rengaslenkki on hieman reittivalinnasta ja tahdista riippuen semmoinen 30-45 minuutin rauhallinen kävely. Täällä taustallakin näkyvä jokivarsilehto on kyllä ehdottomasti näitä Lemmenlaakson näyttävämpiä osioita. Ja tietysti se on ollut myös hyvin keskeinen suojeluperuste tälle kohteelle. Eli jos tänne tulee, niin kannattaa ehdottomasti tulla katsomaan tämä jokivarsilehdon osuus. Eli tää on täällä vähän alempana kulkevaa polkua ja tosiaan valitettavasti ei ole tämä osuus ihan täysin saavutettava. Eli ne saavutettavat reitit on tuolla lähempänä parkkipaikkoja. Mutta jos vaan sunkin tänne pääsee, niin kannattaa ehdottomasti tulla tää osio kurkkaamaan. Täällä pohjoispäädyssähän on heti tässä parkkipaikan vieressä myös tää frisbeegolf-rata. Tää on aika suosittu ilmeisesti nykyään, eli täällä ainakin
tuppaa olemaan aina väkeä. No niin, mä oon nyt kävelemässä takaisinpäin. Eli mun reittihän kulki silleen, että mä lähdin sieltä eteläiseltä parkkipaikalta kävelemään joenvarsireittiä, eli niiden lampaiden ohi eka ja sittenhän siinä Keravajoen varressa. Ja kävelin sitä kautta sitten siihen vanhalle tulipaikalle. On siis edelleen siellä, mutta sanon sitä vanhaksi, koska silloin kun mä aikoinaan täällä ensimmäisiä kertoja ollut, niin ei ollut olemassa kuin se tulipaikka. Ja siitä sitten siihen pohjoisen parkkipaikan kupeeseen ja missä on se frisbeegolfrata ja käännyin sitten ympäri ja lähdin takaisinpäin tätä vähän niin kuin täällä ylemmässä maastossa kulkevaa polkua, mikä vie nyt siihen uudemmalle tulipaikalle. Ja tosiaan täällä ylempänä nämä reitit on tämmöisiä helppokulkuisia ja varmasti saavutettavia, eli tänne pääsee helposti ja kummallekin tulipaikalle pääsee mun mielestä kans helposti sitten ihan rattaiden kanssa tai vaikka pyörätuolilla, eli silleen saavutettavia kohteita. Nyt pitää sitten vaan katsoa, että missä ihmeessä tulipaikka olikaan, mutta jostain täältä se löytyy. Täältä päästä löytyy nyt sitten tää toinen grillikoto, jossa voi myös käydä vaikka paistamassa makkarat tai muut. Tästä pääsee nyt sitten suoraan kääntymään taas kohti tonne eteläistä parkkipaikkaa halutessaan. No, kaiken kaikkiaan Lemmenlaakso on siis tosi viihtyisä lähiluontokohde. Täällä on ainakin näin vuonna 2026 hyväkuntoiset polut, pari tulipaikkaa ja frisbeegolf-rata sekä ulkokäymälät. Tää Lemmenlaakso soveltuu hyvin ihan koko perheen virkistyskäyttöön, mutta samallahan tää tarjoaa mielenkiintoista havainnoitavaa ihan luontoarvojensa kautta. Jos siis liikuskelet tai asustelet täällä Järvenpään kupeessa, niin kannattaa ehdottomasti käydä tutustumassa Lemmenlaaksoon.